Nyt on Tammisaaren etappi puolessa välissä, eli jatketaan siitä, mihin viime viikolla jäätiin. Kisa on nyt siis käyty 4 tuntia, välissä oli 1,5 tunnin tauko ja nyt on alkanut iltapäiväsessio, eli toinen 4 tuntia kalastusta vielä. Mukana Bike Mastersissa on 5 kovaa joukkuetta sekä paikallinen mysteerijoukkue, joka Tammisaaressa on Nordic Sports Finland, jossa kalastaa Henna Lindroos ja Mika Vornanen. Käy tutustumassa joukkueisiin Kanal Outdoorin somesta ja sieltä löytyy myös säännöt. Nyt pistetään kisa käyntiin. Kala. Tehtiin pitkä siirtymä. 1,5 tuntia, 3 varttia. Tehtiin taktiikan muutos, että lähdettäisiin hakemaan yhtä isoa kalaa. Ja nyt tultiin semmoisille ison kalan spoteille. Tavoitteena olisi se 1,10 metriä. Ja toivottavasti se olisi 2 pisteen kala. Hauet näyttävät olevan purulla. Iltapäivän osuus on käynnistetty muutamia minuuttia sitten kello 14.30. Kisajat ovat ensi heitoilla saaneet kaloja, mutta ne ovat olleet alamittaisia. Tästä on kuitenkin hyvä jatkaa. Mennäisi kyllä tämä jatketaan varmaan tämä loppu näiden syvien reunojen heittämistä, kun alkaa vielä vähän tämä tuulikin onneksi tähän tulla. Ja pitäisi varmaan, toivon mukaan se syönti tässä vähän parantuu, niin saadaan sieltä hyvät kalat kortille. Ja ei ole kyllä muutkaan ihan hirveästi kalaa saanut, niin. Mä en tiedä sitten, että onkohan siellä minkälaista paikkatyyppiä, tuskin kukaan on lähtenyt livelläkään onkimaan. Hyvät katsojat, esittelemme nyt ohjelman yhteistyökumppanit. Pike Mastersissa messissä ovat Ruoto jo 7 kivijalkamyymälällä. Fisuun.fi, nuorten kalastusharrastusta edistämässä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Ennen kuin alamme juoksuttaa kisaa eteenpäin, on syytä katsoa tämän hetken pistetilanne. Pistetilanne koko kilpailun osalta on seuraava. Ruoto 6, Gator 4, Shimano 3, Schwarzenegger 2 ja Abu 1. Tulee huomata, että mysteerijoukkueille ei lasketa pisteitä, mutta heidän senttinsä lasketaan kuitenkin yhteen jokaisena kisapäivänä. Aamupäivän jälkeen senttitaulukko näyttää tältä. Gator 369, Ruoto 295, Schwarzenegger 270, Abu 247, Nordic Sports Finland 191 ja Shimano 137. Mitä luulet, tuleeko tällaisen aurinkopläkäpäivän niin iltasyönti? Niin, millainen iltasyönti? Vai tuleeko ollenkaan? No, jos tulee, niin se tulee aika myöhään. Mä en tiedä. No, se alkaa just hämärtää, kun niin meillä alkaa kisa aika loppuun, että meidän pitäisi valikoida tuohon vikalle 1,5 tunnille joku potentiaalinen ison kalan paikka. Jos se iltasyönti vaikka tulee, niin näin. Kyllä se hyvällä tuurella voi jopa tulla. Voi tulla, varsinkin tämmöisen kirkkana päivänä, niin kyllä se voi tehdä. Et. We would want to do the same as we did the last day, like a little bit of comeback, fill the paper. We're gonna fish with some swim baits, some soft baits. Mm. Let's see what's working. Henna ja Mika näyttävät jatkavan samojen kaisikkolaitojen kalastamista. No niin, saa tuo. Jee. Yeah. Henna. Yes. Älä. Nyt se on ihan rauha. Noin. Tulla jo irti. Ei! Se on jo hauki. Hauvin kokoinen hauki. Well done. Kiit. Well done. Pidä tuot haavikaa. Tota uistimme tästä veksaa. Ensin tuli pienempi tämmönen. Nyt löytyy vähän isompia. Katsotaan, tulisiko vielä 3. perä sama koko luokka. Se
Siis loistavasti ongittu, että kun se seurima tuli, kävi tärppäämässä, mutta tuli vielä perässä, niin okei, varmaan ilman polaroideja ei olisi nähtykään sitä kalaa, mutta kun se tulee, niin sen verran, että mä kerkin sanoa, että syötä se sille, ongi pois, niin vähän kuin himmas, niin pank, ja huulen pielestä kiinni, mutta sehän riittää. Ja sitten kun varovasti pitää löysi ranteen, niin että se pysyy, että ei niin kuin vaihdata sitä eikä väkisin pidä, niin se pysyy haaviin asti ja haavi siirti sitten. Haavi siirti. Well done. Mä oon niin iloinen sun puolesta. Meidän puolesta. Niin on, mutta sunkin puolesta. Kiitos. Tässä oli selkeästi pari tiimiä. Schwarzenegger ja Nordic Sports Finland valinnut alueeksen ihan semmoisen sisäselän ja sisälahden, missä he kalastaa. Shimano on tullut selkeästi tänne välisaaristoon, niin mennään kysymään Pelleltä, että onko tämä sen tyyppinen alue, mitä he myös kalastaa Ruotsissa. Places like this, we fish in Sweden, especially in the fall and when we have this like 12, 13 degrees in the water, it's really nice to power fish a shoreline, a weed line, because we can't like find like one place where they are. So they're a little bit here, a little bit there. So we're just doing power fishing. Tässä samalla kun seurataan Shimanon kalastusta, niin kerrotaan muutama sana heistä. Eli Shimano ensimmäistä kertaa nyt mukana Pikemastersissa ja Shimanon joukkueessa on Juha Penttilä ja ruotsalainen Pelle Seef. Ja Pelle on erityisen tunnettu siitä, että hän on tosi kova ahvenenkalastaja. Hän on Ruotsissa voittamassa iso ahvenenkalastuskilpailua. Ja mielenkiintoista nähdä, että miten Pelle pärjää täällä Suomen haukivesillä. Taas otettiin tämmönen syvän reunassa oleva matala kaisla, mihin on tuullut koko päivän. Sen vähän tuuli, mitä nyt on. Ja aika paljon on levää tuo pohjassa, paljon piiloja, missä olla. Ja toivotaan, että iltasyönti on samanlainen, jos mitä eilen oli. Jos saataisiin vaikka kortti täyteen taas noilla vikoilla tunneilla. Eilen se saatiin täyteen puolen tunnin jälkeen, niin kokeillaan nyt, jos se onnistuisi tämmöisistä pikkasen erilaisista paikoista. I also have one. I saw the strike. I didn't, but I had a bite. Yeah. It's a small one, I think. It went first for mine, then for yours. Yeah, there we go. Approved? Yeah. So many. Definitely, yeah. Yeah. Hop. Yeah, this better one. Chill. I need to take out my... Don't... Yeah, I'm with you. Wait. Oh, good one. Do it, man. Yeah. Do it, man. It's so badly hooked. Yes! Juha! We needed that. One, two, and then three. Three. Anchor us. I've done it. Already done cool. It. Done it directly. That bait is really working good. 81. Oh, mamma mia! I had that. It was one there. He missed it! How can they miss this? It was brand new also. Not anymore. Now you can really have a fish with it. Because it's not brand new anymore. Come on. Yeah! Oh. Yeah. Only one left. Full pay. One, but we take it. Super important 66. Nice. Super nice. Super important fish. Yeah. We are like really near to the root, so it's super deep in the middle, and the wind is packing some fish in the weeds, the shallow areas. Yeah. Joo, tultiin nyt vähän hiukan ulommas tuolta sisäpussista ja katsomaan tämmöstä läpivirtaava salami, matala rehevä salami,
heitän tätä hiukan aikaa ja jostakin täytyy saada hiukan kalakontakteja. Muutama hauki tarvittais enää niin tota kortille, eikä nyt haittaisi, jos olisi vähän kokojakin. Niin. No niin, pistähän taivassa. Ne on tässä. Hyvä. Hyvä. Hyvä Leo. Pinkki on pop. On se korttika. On se. On se. Tossa näkyy. Jumala. Jes. Jee. No, luotan suhun ja sun pinkkiin uistimeen. Niin. Mä en täällä mitä viiliuistimella saa yhtään mitään. Hinkkaa nyt silti päätä seinä, jos aika iso täräytä tästä. Siellä on kyllä pakko olla kala. Sitten on suuren gameplanin aika. Kerrotaanko kameralle, mitä te... Tuetaan katsoa karttaa, mihin mennään. Ei. Vaihtoehto on paljon, mutta mikä niistä on hyvä? Sen ainakin niin ulos, kun järkevästi päästään. Ja... Selvä. Mä tiedän heti hyvän paikan. Toivoisin ainakin, että iltasyönti tästä vielä alkaisi, koska ainakaan vielä ei ole mitään ihan rajusyöntiä ollut ainakaan meillä. Että kyllä se, sitä odotellaan. Kyllä siitä sitten se iso kala otetaan siitä illemmasta viimeistään. Kyllä se monesti tällä, kun on ollut kirkas päivä, niin kyllä se illalla rupeaa vähän hämärtyyn. Aktivoi sen kalan, mikä on ollut passiivista sen päivän ajan. Niin. Kala. Ihan keskellä. Olisiko, en tiedä, onko mittakala. Saattaa olla. On. Onhan se komeasti. Tänne puolelle. Iso päinen luigi. Se on kortti tänne. Vihdoinkin. Joo. 7-9. 7-9. Noniin, komia. Noniin. Sillä saatiin kortti täyteen vihdoin. Sitten onkin, sit lähdetään hakemaan niin isuja. No, älä paina koukkuun noin sulle sisään. No jätä se ihan silleen hilkulle. Sitten kun katso se tällään siihen, se painaa vaan sen syvemmälle sisään. Ja sitten siinä on niinku riskiensä sekin. Monesti on niin käynyt. Siitä alas. Näki. Rinni. Ihan ok kala. Yes! Hyvä tiki. Hyvä heitto. Se on oikein täydellinen. Se oli oikeasti hyvä heitto. Ja millä värillä taas? No flashilla. Tässä ollaan toki tarjottu vähän välillä. Jotain muuta ei oikein ottanut. Flashi. Niin no siinä näkyy meidän kasa, mitä ollaan tänään tarjottu. Ja ei oikein osunut ja sitten flashiin otti. Tikkanen on muuten ainoa maailmassa, joka sekoittaa moottoriöljyä ja luomuvärejä sekaisin. Sitten se miettii, miksi sen lemonheadit on keltaisia. Ja pyytäviä. Tiedettiin, että tulee olemaan vaikea kirkas päivä heittokalastukseen, niin me muuten... Me ollaan näissä... Tässä näkee siis tuossa sitä samaa kaislaa tuolla taustalla, mitä me heitettäisiin normaalisti ja mitä varmaan kaikki hikkaa noita reunoja. Mut me ollaan 50 metriä ulos tuolta tässä rinteessä. Sanoisin 75. No, on mitä on, mutta että... Tässä on nyt sitten... Tässä on 12 metriä vettä. Niin tästä edustalta me sitten löydetään ne. Jop. Niitä kaloja on varmaan tuollakin, mutta ne on niin arkoja. On se 80, kuule, kato. Ai että. Paljon hienompaa alkusyyspäivää voit toivoa. Täys pläkä, aurinko, varmaan 15 astetta ilmassa, 20, kun tuo aurinko porottaa mustiin vaatteisiin. Ja tällaisia kaloja. Mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että noi on ihan superhyviä kaikessa keleissä. Kyllä. No ei, mutta siis
ei mun mielestä oo. Tuo on niin kirkkaan ja aurinkoisen kelin uistin kuin vaan mikään voi olla. Ei tiedä. Siinä on jo hyvä kala. No, sulla on parempi. Double hook. Otakko se haalta? Tää mikä älytön on. On se parempi kuin tää. Ei tää riitä. Joo, mä otan tän täältä. No. Tuipahan tuplatärppikin onkin. Kyllä. Onneksi Kallen kala on vähän isompi. Just kerkesi Janne sanoa, että tarvii saada 60 eka kortilta pois. Se tuli. Meni siinä ainakin 10 sekuntia. Oh, oh, oh. 7-9. Otti pelinä meillä oli toi 17-senttinen Chevron salakka. Ja tuommoisessa vaaleja hopeessa värissä. Tuossa oli aika kirkas vesi ja ihan äärettömän paljon salakkaa tuossa salmessa ihan vieressä. Niin tää oli kyllä ihan paras imitaatio siihen. Ja nyt tultiin sitä salmesta, ei sattunut heti sitä salmesta lyömään, mutta heti kun tultiin salmesta tähän lahen puolelle, niin heti 79 senttinen hauki siitä. Ja ihan vauhilla sai kelata, että siinäkin on kuulaa edessä ihan huolella, niin saa kyllä pitää vauhtia tuolle uistimelle. Että joo, tämmöisiä kevyempiä kumeja heittäessä niin on tosi toimiva tämmöinen. Esimerkiksi mulla on tässä vapana 30-90 grammanen, tuommoinen 220 pitkä vapa. Ja tällä nyt linkoo pientä jerkkiä, välikoon kumeja siihen, sanotaan 60-70 grammaa lisäpainon kanssa. Ja siimaksi tuommoinen, sanotaan 0,2, mulla on esimerkiksi tässä 0,28, niin siinä luokassa niin heittopituus pysyy hyvänä, tunnokkuus pysyy hyvänä, vaikka olisi pieni tuulikin, niin ei tule älytöntä tuulipussia. Niin. Tässä on kyllä, mulla on itsellä tässä tämä paketti, niin on toi Saksa Shadein vapa, Shimano Bantam Kela ja sitten Power Pro on siima, niin tämä on kuin jikisetillä heittää sitä monta kertaa tuossa päivänkin aikana sanonut, että tämä on ihan kuin ottaisi jikisetin käteen, kun näillä kamoilla heittää haukea. Ja on tälläkin kepillä useampi yli 10 kala ongittu, että ei siitä potku lopu kesken näistäkään. Rupee Jerkka, sopiks sulle? Henna? Käy. Ai se käy. Mm. Eikä liikaa heti. No aivan. Kyllä me heitetään vielä vähän aikaa. Älä nyt rupee kiukuttelemaan. Nyt me tullaan kala paikalle vasta. Nyt on vähän semmoinen fiilis, että ihan kun hauki kattoisi mun uistin taas. Tuu nyt sen lässi. Pitää vaan, kato hauki. Hei, haavi. Haavi, iso, hyvä kala. Hyvä kala. Aika metrikala. Noniin. On hyvä kala. Katsotaan, meneekö menee alpi. Nyt tulee. Pää edellä. Jumalaare. Saatiin kortti täyteen. Tämmönen mä oon tässä lajissa. Ja millä uistimella Mika luotto pelillä tuo haukiverisellä slideen, sama piirit. Nyt on hyvä olo. Nyt on oikeasti kyllä on niin kuin niin päälle kuin olo. Hyvin ongittu. Ihan kuin olisi saanut kilon voita ilmoitteeksi, on niin kuin... Älä nyt. Sua tarvitaan nyt vähän aikaa. Ottaisiko Henna yhden kuvan mun kameratista? Otan. Onpa hieno. Luulin, että on sulla metri. Missä sä oot? Kilpailukeskuksena meillä on tosiaan Tammisaaren kaupunginhotelli, niin
Osaatko vähän kertoa siitä, että mitä teillä on tarjota kalastaville vieraille? Vuokraveneitä meillä on 2 kappaletta. Master 471. Niissä on 50-set, 4-tahtimoottorit ja kaikuplotteriyhdistelmä. Ilmeisesti kalapaikat on tässä ihan vieressä. Joo, ei tarvii ajaa. Hyppää veneeseen, niin 5 minuuttia, niin varmasti rupeaa. Toivottavasti tapahtuu. Ja jos omalla veneellä tulee, niin varmaan sekin on mahdollista, että ramppeja löytyy. Joo, ramppi on tuossa noin 200 metrin päässä tuossa oikealla. Ja samoin on vene bensa-aseman vieressä. Ja sitten siinä on vierasvenelaituri, mihin varsinkin syksyllä ja keväällä niin aika usein löytyy kyllä tilaa. Ja meillä on koko Pike Masters-tuotannon tiimi majoittuu tässä. Meitä oli 20 henkeä. Monelle henkilölle teillä on kaikkia majoituskapasiteettia? Noin 40. 20 huonetta löytyy. Ja sitten jos ollaan liikkeellä kaveri- tai firmaporukalla ja tarvitaan kalasopasta, että joku vie heidät kalaan, niin varmaan semmoinenkin järjestyy. Joo, me käytetään ulkopuolispalvelua. Haukikoiraa käytetään pääsääntöisesti. Ja sitten jos tulee isompi ryhmä, niin haukikoiralla on sitten kontakteja, että kaikki mahtuu kyllä. Tässä on kyllä aika hyvä esimerkki, että eikö muka haaspillalla voi jerkata. Erittäin hieno ja helppo uittone viehe Salmo Sweeperi hauen värissä. Tämä mahtaa olla 14 senttiä. Sitten mulla on vapana Fox Ragein jiggeri. Ja tämä naptu 50 grammaa. Oho, 7 jalkaa 10 tuumaa pitkä, eli vähän alle sen 240. Ja Quantum Smoke Kelan. Ihan todella loistava paketti. Ja tulee tämä jerkki, tulee ihan hyvin. Ja saatiin nätti kalakin sillä pois kuleksimasta äsken. Ei voi moittia ollenkaan. Onko sillä kylläinen vatta jo? Vähän kiihdyttää. Kiinni! Ui, taas iso kuha! Voi p***! Voi! Läts! Tää ei ainakaan tukkiinsa saanut, kun pääsi uistin irti. Ei ainakaan tukkiinsa saanut, kun pääsi uistin irti. On se. Tikkasen ennätyskuha! Hei! 83. Haluatko pönöttää? En. Tikkasen ennätyskuha! Suoraan aurinkoon vastaan ollaan. Hyvä tiki! Yes. Ennätyskuha! Täs mä olla se hauki se 83. Joo. Sen tietää, jos tää olisi kuhaformaatti, että kuka ei saisi kuhaa. Niin. Team Schwarzenegger ei saisi kuhaa. Mutta onko hakiformaatti? Kyllähän näitä löytyy. Kyllä. Kyllä. Meillä on kuhat joku 75, 78, 82, 83. Gator on päätynyt myös livettämään. Heillä on kortilla kohtuulliset kalat, mutta iltapäivä on ollut hiljaista, joten strategiaa on muutettava. Tuossa oli äsken oli pikku kalaparvi niin kuin massa metrin irti pohjasta siellä parven alla ihan pohjassa kiinni näkyy semmoinen. Jos olisi ollut yksi kala, niin se olisi ollut helposti metrinen hauki. Oli tosi tiivis ja vaalea pötkölä sen parveen alla. Mä uitin ton kumin ihan siitä yläpuolelta, niin sieltä nousi yksi isompi ahven tai pienempi kuha. Nousi sitten kattamaan tätä kumia, eli siinä oli 2-3 kalaa. Oli sitten niin tiiviis nipussa, mutta näytti niin sanotusti semmoiselta ison kalan kaijulta. Joo. Kato, tuolla, 15, hyvä kala. Se on salehauki. Salehauki? Niin. Eli sit se on kuha. No niin, nyt on. Anna mennä, 22. Näki. Joo, näkee. Ei mitenkään huono reaktio tuolta kalalta, pidä alhaalla. Oi. Saakeli, kun
Nyt lätsäytetään. Se on tää päivä. Tää päivä on nyt peikkaisin. Ollaan aika vahva. Meillä on yksi seiskalla alkava kala vielä. Me... Tunti aika. Tunti 10. Se kun me ongitaan vielä pois. Ja tääkin on... No onko on ysin 90. Kala? Ysin kala, mutta... On se 90. 90. Joo! Yes! Yes! Kisani soi tähän mennessä. Tikkanen otti. 107 senttisen. Ai että! Lappu täyteen viimeiselle päivälle, tunti jäljelle. 107 senttiä. Tämä oli hyvä. Nyt tekee kerrankin on vähän tuuria. Nyt tekee kuta. OK lappu. Tammisaare. Aurinkoplakapäivänä. Ja bonuskuha. Ihan OK lappu. Joo, ja surkee kuhalappukin pohjalla. Mitä 83 on 82 niin 78. Vaikka tänään ollaan niin kuin täsmätty, niin kyllä meidän lempipuuha ehdottomasti on sokkoheitto. 12 suunta. Niin jos saa toivoa, niin päästäisiin sokkoheittämään. Kyllä siinä on, vaikka me tätä, mutta me ollaan tehty tätä myöskin sen takia, että me halutaan näyttää katsojille, että tämä ensinnäkin onnistuu merellä. Onnistuu hyvin semmoisella monelle katsojalle varmaan tutulla merialueella. Ota ylös uudestaan, pistä sille päälle. Joo, onnistuu hyvin tutulla merialueella. Ja sitten se, että oikeastaan kilpailu on, me saatiin eilen ruodonpojilta melko kylmää kyytiä ja tosiaan aika monelta muultakin joukkueelta, niin päätettiin sitten tehdä tällainen, että mentiin nyt sentit edellä. Sentit edellä. Laitetaanko tää vaikka mulle jotenkin suotuisampaan paikkaan? Me ei tarvi aina juosta tuolta sun takaa ja... Se tuntuu mulle vähän semmoiselta. Nyt ne on lyönnillä, kyllä ne tulee heti. Niin on. Mä laitan sen tohon. Mä saan sen siitä paremmin. Niin mun tarvitse. Tuntuu typerältä juosta tuolta sun takaa. Ja... Siinä on toinen. Onko se sama, mitä sä äsken kalastit? Tuo. Siis se ei saanut kyllä näpeille, ei saanut. Pommi tappa siitä. Pari 21. Nyt tippuu hyvin. Missä? Mä menisin lähteä väärään suuntaan nyt. Rauhas vaan. Oi! Parantaa se 7. No se parantaa vähän 7-kymppistä. Siis aivan törkeä, miten tää syönti alkaa. Aivan törkeä, miten tää syönti yhtäkkiä alkaa. Mä sanoin, että ilta syönti alkaa. Joo, no niinhän sä sanoit. Niinhän mä sanoin. No mä sanoin, että se ei ala. Niin. Muilla. Niin. Oi. Ysillä! 90. Yes. 90. Yes. 3 varttia jäljellä. Vielä otetaan se metri. Ihan törkeä hyvä kalapäivä. Oh. Ja ne, jotka ajatteli, että livellä ei tee mitään merellä. Kyllä muuten tekee. Katsotaan tämän päivän tuloksi. Kyllä muuten tekee. Viimeisen kisapäivän kohde on vielä arvoitusjoukkueille. Olemme pitäneet sen salaisuutena, jotta tiimit eivät kävisi treenaamassa siellä, vaan kaikki joukkueet lähtivät sieltä samalta viivalta. Kohde X aiheuttaa spekulointia. Lohja. Ehkä me nähdään Lohjalla huomenna. Lohja, Hiidenvesi tai mikä se Hangon NS-makevesiallassa. Järvi taitaa olla. Mut huomenna on tosiaan, jos on järvi, niin se menee varmasti aika täsmä hommi, jolloin pystytään kisan Big Fivea parantaa ja sitä kisan isoin kalaan. Se on niin sanotusti helpompaa, niin nyt kun saatais muutamia kymmeniä senttiä noin peruskaloilla parannettu tätä meidän tämän päivän Big Fivea ja pysyttäis siinä piikkipaikalla, niin se antais meille huomiselle vähän hengähdysvaraa. Mä pelkään Lohjanjärveä. Niin. Mut se mun tuli ekana mieleen, niin sitä mä ajattelin. Joo. Mä toivon, että me pysytään kyllä merellä. Esimerkiksi Särkisalo voisi olla ihan kiva. Inko, ei huono. Ei, kaikki nää käy kyllä. Et
ne kyllä menis, mutta tota, jokia meillä ei ole tässä. Ei kovin liki. Juu. Meillä on järvet sen kokoinen, että kaikki veneet mahtuu, niin aika nihkeän haukipitoisia on kyllä ne vedet, että toivottavasti ei mennä, mutta olisihan se ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä sieltäkin sitten porukka löytäisi. Niin, kyllä. He's still missing one pike from the card, so. What do you think, Pelle? I'm thinking it gonna happen? Yeah. We came to that same spot that Pelle, it was following like a 70 centimeter pike. So we came to the same spot to look it, if it's still here. Yeah. Yeah, if we get that. We still have 70 minutes to go, mister. Yeah. Now it's your time to show to shine what the Swedish men are made of. They are made of huge pikes. Probably I will get one pike before this end, but you should. Yeah, I'm gonna. You should get over 60, then. Yeah. Or 60. No 59s or 57s. Yeah, there it is. There it is, my man. It could be better. Could be better. No, it's not, but. But it's approved? Yeah, yeah, yeah. You do. Oh, nice. Oh, my God. Oh, so. 15 minutes. No, we have not. We still have 4 minutes. 4 minutes left. Oh my God. Super tärkeä kala meille, saatiin kortti täyteen. Eihän se nyt häviö, mutta onhan se kala kuitenkin. Nappas taas tohon JH Luresin XL Fattikseen, että kyllä nämä pienemmätkin tuommoisen 32 senttisen kumin imaseen näköjään. Keskustasta heitetty, että kannattaa sitäkin aina vähän nakella välillä, niin saattaapa napsahtaa. On another side. That's a There goes your 65. Oh no. There goes your 65. There was 5 minutes left. There goes your 65. That's a 70 fish. Never give up, never boys and give girls. Up, boys and girls. It was so funny because I saw on the live scope 2 meters and it was like a drop off, like a small like bump. So from 2 to 3 and then it up to 2 again. And the pike was probably standing in that little like hiding position, casting over it and then like didn't see anything, but Now you see it. Now we have a window open here. Yeah. Short windows. But when they open, then you will get fish. 74. Ah. 74. I missed the centimeter. Yeah. I'm sorry. Okay, approved? Yeah. 74. Tänään on toiminut ihan selkeästi nyt nämä isommat kumit. Mä oon heittänyt XL Fattiksellä, tai 32 senttinen, on 180 grammanen, ja Pelle on heitellyt tuollaiselle Bite of Bleakin Tiny Eelillä. Kevyempi, mutta sama profiili, tämmöisiä pitkiä laihoja kumeja. Näillä on nyt tullut kaikki kalat, tässä tuli tähän loppuun, että vielä saatiin korttiin pieni parannus tuossa lopussa. Pellen 74 senttisellä, että nyt onkin aika loppu, ja nyt odotellaan sitten vähän tuossa puhelua. Heitetään tässä nyt viimeistä reunaa ja tämä on selkeästi vähän enemmän tämmöinen
harva ja täällä on hauelle hyviä piilopaikkoja ja koitetaan tästä nyt vielä ottaa se viimeinen isompi koukun päähän, jos saataisiin niin saataisiin sieltä, pitäis meillä olikaan pieni niin siellä 70, niin saataisiin se nyt vaihdettua isompaan kalaan sieltä. Niin. Mutta ei ollut helppo päivä, ei missään nimessä. Mutta vielä meillä on hetki aikaa heitellä. Niin, hyvä kala, hyvä kala! Kamaa! Se on haavissa. Oh, paljon kello voit katsoa Karvinista. Ei jäänyt montaa sekuntia. No. Se on vielä meidän päivän isoin varmaan auki. Voi olla, voi hyvinkin olla. No niin. Siinä vielä viimeinen heitto. Nyt oli kyllä niin viimeinen heitto, että on sen pieneen kaislataskuun ja ihan tuosta veneen vierestä. Me karkuutettiin yksi nätti hauki tuossa aikaisemmin ja siitä 96 senttinen. Ja aivan viime tippaa ja ihan jäätävä parannus. Kyllä. Se tuli ihan oikein se aika. Se tuli kyllä just. Ai vitsi. Just oli puhetta, että saa vielä väsyttää, jos tulee sekunnilleen. Niin. Tää tuli kyllä vielä minuutin ajoissa, mutta... Tammisaaren päivä on nyt saatu päätökseen ja seuraavaksi me otetaan ryhmäpuhelu, missä joukkueet kuulee toistensa tulokset ja lopuksi me paljastetaan, missä me kalastetaan huomenna. Jos sä itse innostut kalastuskilpailuista, niin käy katsomassa kalastusliigat.fi. Sieltä löytyy kauden rennoimmat kalastuskilpailut. Team Shimano 359, isoin kala 81. Team Ruoto 418. Isoin kala 96. 373, isoin kala 86. Nordic Sport Finland 372 ja 99. Ei, meillä on ihan hyvä. Kohotan nyt ja katsotaan mitä täältä tulee vielä. 487, isoin kala 107. Nyt on komeita pöllejä. Nyt on jo Janillekin osunut joku. 369 ja 91. Ja huomenna kalastamme Lohjan järvellä. Mä arvasin. Ei. Mä lähden kotiin Vaasaan. Oho. Yes. On komiaa. Hienoa. Mä tiesin, täällä arvoteltiin sitä, mä sanoin, että veikkaa lohjaajat. Nyt on komeeta. Ei oo todellista. Miten me nyt niin pahasti flopattiin tässä? Miten ne muut voi saada kalaa ja me ei saatu yhtään niinku... Ei meidän kalat... Ei meidän kalat niinku muuttunut juuri yhtään. Tai siis niinku kalastuspaikat. Tyyliltä. No otetaan, lähdetään kyllä kuitenkin hyvistä uutista. Tänään oltiin toisia. Niin, ja se on hyvin. Se oli tosi tärkeä pisteet tohon. Sitten vielä Big Fiveen toi 96. Meillä on aika hyvät lähtökohdat kyllä sinne Lohjaan. Niin Schwarzenegger veti kyllä jäätävän setin tälle päivälle pelkästään. On. Niillä on niin 487 Big Five. Yeah, we were last with some 10 cents or so. We got the full card. Yeah, we fight for it. Yeah. I think that's the most important thing. That's important. Yeah. But tomorrow Lake X is going to be a lake in Lohja. Okay. Everybody hates it. Oh. No meidän nyt täytyy mennä kotiin. Me katsotaan kartat, me katsotaan syvyydet, me katsotaan kilpailutulokset, me katsotaan ketkä siellä on pärjännyt, onko siellä tuttu ja me puhutaan niiden kanssa, me soitetaan niille, me mietitään missä on kala tähän vuoden aikaan. Me käydään huomenna joku nopea semmoinen varmaan setti läpi, että ajetaan siinä niin kuin tiettyjen paikkojen yli ja katsotaan. Mm. Ei meillä ole mitään muuta, siis se on sama kaikille. Meidän täytyy mennä voittaa. Joo. Siis meidän täytyy huomenna voittaa se päivä ja sitten jos meillä jää isoin kala, niin sitten ruoto käytännössä saakin tulla kakkoseksi. Joo, mutta meillä on hyvä Big Five. Joo, mutta jos me huomenna päivä voitetaan, niin meillä on parempi Big Five automaattisesti kuin niillä. Joo, sitten ei mitään hätää. Joo. Kyllä jäi pienestä kiinni. Vähän jäi kiinni.
Äijäkin. Sä menit korjaa se sentin tuossa lopussa. Ai niin. Oliko se jossain vaiheessa tullut vastaan? On näin pitkiä päiviä. Vai että Lohjajärvellä huomenna. Terve. On sinä. On sinä onkin. Meneekö nyt ikään kuha? Ei, me ei mennä nyt, kun me pientä menet tuohon parkkiin. No, nyt on kiva lähteä kotiin mököttää ja huomenna tulla taas. Mutta tämä on kalastusta. Tämä ei voi pärjää. Tämä on tällaista. Mutta meillä on kyllä Lohjalle hyvät mestat. Et meillä on, mä voisin väittää, että meillä on ihan hyvä melkein etulyöntiasema tällä hetkellä. Jos me mennään järvelle, jos meidät pakotetaan järvelle, niin 2 tunnin ajomatkan sisällä meillä ei ole parempia vaihtoehtoja. Ei. Mihin mahtuu kaikkia, missä on järkevä toi niin kuin veneenlasku, mahdollisuudet ynnä muuta. Ja merivaihtoehdoista, mietipä nyt. Niin, tässä on särkkä. Ei tässä ole vaihtoehtoja. Ei olekaan. Mutta ei missään nimessä helppo paikkaa. Siis ei. Mutta Lohjajärveä siellä on piru, jos on hauki. On siellä, se on iso järvi ja paljon vettä, paljon tilaa olla. Niin kyllä siellä... Meillä on huippuluotaan toi Garmin XSV. Sä ajelet ja mä tiputtelen ja jos haluat tiputella, niin mäkin voin ajella. Että lähdetään sillä. Niin. Kyllä. Joo. Mutta meidät sulla jo on siis syviä paikkoja lähdetään katsoa. Siellä on yksi kirkkaan veden paikka, missä on sitä vähän meriveden väristä, vihertävää, tosi kirkasta vettä, se yksi allas. Ja siellä on tosi reheviä altaita, hyviä lisääntymisalueita. Joo. Se on aika kaukana rampista ja pieni kalastuspaine. We are super happy that we filled the paper and yeah, it's last second again. Once again. Yeah. Okay. Over and out from Shimano for this episode. We see you in Lake X. Yeah. Lohjanjärvi. Yeah. Bye. Tammisaari oli tässä. Legendaarinen haukipaikka piti pintansa, vaikka oli kirkas ja tyyni syyspäivä. 2 ensimmäistä kisapäivää on nyt takana ja on aika tutkia tuloksia. Tänään sentit näyttävät taululla tältä. Schwarzenegger on ylivoimaisesti kärjessä tuloksella 487. Heidän takanaan tulevat Ruoto 418, Abu 373, Nordic Sports Finland 372, Gator 369 ja Shimano 359 senttiä. Pistetaulukko kertoo seuraavaa. Ruoto johtaa 10 pisteellä, mutta Schwarzenegger hengittää niskaan parin pisteen päässä. Jani ja Tomi saivat tänään päivän suurimman hauen ja blokkasivat sillä yhden tärkeän lisäpisteen, jolloin he lähtevät arvaamattomalle Lohjanjärvelle 8 pisteen kanssa. Gatorilla on 6 pistettä. Abulla ja Shimanolla on molemmilla 4 pistettä. Tässä vaiheessa kisaa alkaa Big Five-taulukko esittämään suurta roolia. Big Five-taulukkoon kerätään tiimien kaikkien päivien suurimmat 5 haukea ja 2 ensimmäisen päivän osatasan seuraavanlainen. Schwarzenegger 487, Ruoto 478, Gator 433, Abu 408 ja Shimano 390. Kertauksena vielä. Big Five-taulukon perusteella jaetaan tärkeitä pisteitä sijoitusten mukaan. Jaossa on 1-5 pistettä. Lisäksi koko kisan suurimmasta kalasta saa lisäpisteen, jonka tällä hetkellä on kuittaamassa Schwarzenegger. Kuten Abun Jani Karonen mainitsi, Lohjanjärvellä on suuria haukia ja Big Five-taulukko voidaan takaa uusiin lukemiin ja sieltä saattaa saada kisan suurin kala, joten mitä tahansa voi tapahtua. Jatkamme ensi viikolla. Pysy linjoilla.